Joo. Tää on päivejä tai aamupäivejä. Lähettäpäs nyt katsomaan se Poukamaan syvyyskunta. Silloin aikaisemmin juteltiin, niin tarkastetta ja paljonko siinä nyt on sitten todellisuus ja syvyys. Siinä mulla on nyt virvelin nokassa diiperpallo ja tähän joku kyselee, että mitenkä se pallo sinne sua, niin se heitettää virvelillä sinne. Tai penneeseen laitettaa. Tai popkat se heittää millä haluaa, vaikka narun pätkällä jos haluaa. Mutta virvelillä katsot se kätevi. Katsotaan, mitä täällä näkyy. Teikkaat siinä kun otetta ja loiskatetta se tuon. Sieltä lähtö innovaatiota. 5,2 metriä näyttää tuossa. Ei siinä kyllä 8 metriä on niinku jotkut puhuu. Pikkukallo on paljon. 4,7 metrissä. 18 astetta on veden lämpötila. Viisi metriä siinä tuossa kohdassa on. En tiedä, olisiko siinä sivumalla. Mutta eppäilen. Luulen, että tuo on ehkä se kutakuinkkilö. Tuossa tuo kameran piehän. Kyllä se tuossa hyvin pitkälle tuo syvyys on. Ainakin tuossa. En tiedä, olisiko siinä joku syvänne sitä, mutta kyllä se on 5 metriä. Kelaattapas vähän sitä. Heti lähtöä siitä laskemaan 4,7. Eikä sittenhän tämä nyt, jos tuolla olisi iso kala jossain, niin se hällyttää. Tämä antaa silloin, katsotaanpas, minäpäs tarkistan tuosta, että no iänet on vielä. Siellä jos mötkyttäisiin nyt vaikka iso haaki tuossa jossain, niin silloin tämä laite rupeaa antamaan iän merkkiä. Että nuo on niinku tuolla mitä näkyy, niin pikkukaloi. Kolme piste viisi metriä. Kello on pikkuhiljaa. Laskoo koko ajan. Nyt on 300 metrissä ollaan nyt. Koko ajan siellä näkyy pikkukallo. Aika paljon on pikkukalloa tässä. Kaksi piste viisi metriä on. Tuossa sivulla mikä on sitten, niin sivulla näkyy niinku kartta. Sen saa sitä isommassa, jos haluaa, ja se leikkimässä. Kaksi metriä on tuossa, se on aika rannassa. No kyllä siinä silti aika syvyä tässä laukassa on, että ei uskos äkkiseltä. Mutta ei siinä kuitenkaan ihan 8 metriä ollut, mitä ne jotkut puhuu. Niin ihan niin syvä. Katsotaanpas, ottaisiko se tuosta informaatiota, mä katson tuo. Ei siinä ole liian matalata. Tuossa kai.
Siellä oli liian matalata. No kattapas sitten tuon. No sieltä rupes tulemaan. 2,2 metriä. Tuokin aika rannassa. Sielläkin on pikkukalloa näkyy heti. Yhtä 1,8 metriä. 1,6, 1,7. Tää ottaa vielä yksi heitto tuonne. Otetaan vähän tuohon sivuumpaan, tuohon keskelle. Katsotaan vielä siitä, että onko siinä mitään syvempää. Kohta voipa sitä veneellä sitten tuo hiljaa soottu, kun mulle tullut vielä se, on hommannut sen veneettelinnen. Sillä sitten. Nyt otettiin vähän sivumppa. Joo, no 4,8 se näyttää tuossa sivumalla. Mutta yllättävän syvää silti tämmössä pikkulla haukkaa, mikä tullut tuolta tähän, niin. Ja pikkukallo on niin perkeleesti. Koko ajan tullut, se on paikalla informaatiota tullut. Joo, se on nyt katsottu ja tarkastettu ja sieltä saatiin heti informaatiota. Ei siinä mitään, tänne mulle tullut tämä virvelisetti tosiaan. Tässä on nyt hyvä, kun tämä saa se jämäkkä vapaa ja jämäkkä siimo, niin minä tätä käytän tähän diiperin heitellyyn. Tätä settiä sitten. Mulle tullut varmaan tänne sitten tullut se uusi haakisetti. Haakisetti, niin se on sitten siinä käytössä ja jikisetti on jikisetti ja tämä on sitten diipperi heitelly. Ja tämmösillä. Näinpä sitä jatketellaan täältä eteenpäin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.